niinku kuvasta näkyy, niin kovaa mennään. 80 ei riitä mihinkään. Letkan nopeus on varmaan 100 kilometriä. Nyt siellä aletaan jarruttelemaan. Nyt joku alkaa jarruttamaan, kun tulee tää tietyä homma. Ihme, että tässä edes jarruttaa. Kaikki ajaa 100 siellä. Paitsi minä 80. Larsin kohdalla nopeus on 100. En mä pysy perässä millään. Alkaa jarruttelemaan, kun ajo sataa ja nyt täällä jarrutellaan. Ei toi kamera voi syypää siihen olla. Ajakaa nyt sitä sataa, kun te koko ajan ajoitte sataa. Mitä te nyt alatte jarruttamaan? Täältä tää satasen video nyt, niin mä alan lopettelemaan näihin tunnelmiin ja oikein hyvää viikonloppua vaan kaikille. Muistakaa tilata kanavaa, muistakaa laittaa se kello päälle sieltä, että näette heti kun uusi video on tullut. Täytyy katsoa nyt mitä sitten ensi viikolla niitä videoita tulee, koska mä en tiedä nyt tästä systeemistä, mitä toi mökkihomma. Se riippuu ihan keleistä. Jos vettä sataa, niin sitten ei kyllä. Sitten ei kyllä.
kaikkea sisähommia, että sit varmaan kerkii editoimaan ja muuta, mutta siinä ei taas tietty mitä pitää tehdä. Valkoinen Toyota oli taas ihan liian. Joo, mutta näihin kuvia tunnelmiin. Oikein hyvää viikonloppua vaan kaikille. Se on moro!